Niin mä kuvaan tää synttärilahjavideo ja mun kaveri on tuossa vieressä. Oota hetki. Mä otin sulle jutun. Mitä sä voit käyttää tässä itse silleen. Tai jolla sä voit puhua tässä. Tossa sulle. Niin sä voit sanoa tähän kameralle jotain tupeen. Kun sä oot näin vielä. Näin sä voit sanoa jotain. Eikä moi. Moikka, tässä mun kaveri. Moi. Ja niin me kuvataan tää synttärilahjavideo. Mulla tulee vielä illalla lahjoja, mutta mä kuvaan sen sitten myöhemmin. Mut siis aloitetaan. Aloitetaan vaikka. Annako tuolta. Oota. Joo, ja meidän piti kasata noi lahjat takaisin. Mutta mulla on paita, jonka mä saan lahjaksi, sortsit, jonka mä saan lahjaksi. Mutta nyt mä en näytä niitä. Anteeksi, mä näytän ne varmaan mun niissä illassa tulevassa videossa. Mutta anna nyt sitten vaan joku, niin mä kerron sitten. Niin otetaan tästä ajasta. Tässä pitää niinku tähän korkeudelle. Olisi hyvä. Pitää niinku tässä. Otapa hetki, laitetaan vähän pausselle. Niin ja nyt mä keksin, miten mä saan tän ylemmäs, mutta siis mun isosiskolta tuli nää sortsit ja tää paita, mutta nyt ne on mulla päällä, joten en voi näyttää niitä. Täällä on Lindexin pussi, sitten täällä on H&M:nkin tavaroita ja aloitetaan. Täältä tuli ihan ne 2 H&M:stä tämmönen. Tämmönen, joita lappusia. Sitten täältä tuli Lindexiin alennuskuponki. 25% alennusta ja sitten tuli nämä sortsit ja tämä paita. Sitten tuli niinku tämmösiä kumijuoksui kätteen. Niin. Ja sit sä voit ottaa seuraavan siitä. Mä voin sille, Anna. Joo, ja tämä on sitten tuolta mun kaverilta itsessään. Sä et varmaan halua, että sun nimi kuuluu tupeen. Ok. No siis mä en kerro sun nimeä tässä. Jos sä et kerro mun. Ja aloitetaan vaikka täältä kortista. Täällä tuli hyvää syntymäpäivää. Joko tossa on mun nimi, mutta mä en kerro sitä. Sitten tossa on, kun mä peilin tän tommonen sydän. Joka on tosi hieno. Sitten täällä luki sen nimi, että tee sit sen nimi. Niin. Näin. Mikä toi on? Toi tytti, kuuluuko se näistä? Justiinsa tommonen. Niin, H&M:stä tämmönen ihana pussi. Mulla on panta itse asiassa tossa päällä. Niin sit tuli tämmönen pantakin. Joten se on nyt mulla päällä, koska tää näyttää hyvältä tän asun kanssa. Nyt vähän sen. Mutta kyllä tää toinen olisi lähtenyt paremmalta, mutta nyt mä laitan tämän. Ja mä justiinsa tarvin näitä hiuspantoja ja kaikkea mitä mä sain tässä. Tästä tuli tämmönen, tässä on ihan rosetti, on tosi kiva. Tää on tabletilla tosi huonolaatuinen tää kuva, eikö ookin? Niin tommonen, mutta ei se nyt taittaa, nyt ei ole parempaa saatavilla. Sitten pinnei, ja mä oikeasti tarvin näitä pantoja. Onko nyt tää heijastuu, tää ei oikeasti pikki tosta. Tähän heijastuu tämä tabletin kuoren väri. Joten niin. Ja siis mä sain tän pussinkin. Ja mä oikeasti tarviin näitä kaikkia, mitä mä sain tuolta mun kaverilta siis. Ja sen nimi on Käässällä. Nyt mä kerron sitä. Niin. Joo. Mä otan taas seuraavan. Oi, näetkö kun mä tuolla välkky? Salma välkkyy, kun sitä ei ulkoilmaa. No niin, näytä. Annaksa seuraavan sitten. Että tästä ei tule minkään kauhan pitkä. Jos mun enolta ja sen vaimolta. Ui sairas. No. Tulipas hieno ilma mun synttäreillä. Tämmönen kortti. Paljon onnea täällä lukee. Sydämelliset onnittelut 28.7.2014 johdosta. Sitten sen nimi ja sitten sen koira Kamu. Ja sitten tässä lukee vaan nimiä, mä täytän siis 9. Ja nyt on 26. päivä, koska ne pidetään nyt, koska on lauantai, niin pääsee. Sitten tuli tämmösiä
Petsli ja 2. Tämmösiä. Tossa on tommonen papuka ja siinä on noita karkkeja. Jos mä tyhjennän tän tohon. Täältä tuli. Haluatko sä laittaa nää vaan? Se riippuu ihan mitä sä haluat. Vai onko sulla siinä tylsää vähän ilman mitään? Niin, sitten tuli Pets tämmösiä karkkeja. Joita mä en tiedä yhtään minkä maku siinä on. Voitais maistella näitä nyt tässä videolla näitä karkkeja. Eikö voitaisikin? Otetaan tämä tätä pois, niin se ja sitten sitä ei laiteta, niin me maistellaan näitä tässä videolla. Käykö? Joo. Ja sitten tehtiin yksi video, jota me ei laiteta tupeen eikä mihinkään sosiaaliseen mediaan. Semmonen, missä me näytettiin. Sitten mä sain näitä Blind Blasters Prime Pizzei. Nyt me syötiin siinä videolla. Nämä on maussa lemon ja raspberry. Sitten mä sanoin äitille, että kumpa mä saisin Brain Burnessa ja huomenna synttärilahjaksi. Ja mä sain niitä. Me ollaan laitettu 2 suuhun kerrallaan. Niin. Me ollaan syöty niitä yhteensä 3. Niin ollaan. Onko sä voit noin laittaa sinne takaisin? Sitten... Miksi sä voit noilla eri videolla? Eikö se olisi järkevintä tehdä tähän? Vai haluatko sä, se menee tupeen? En mä tiedä. Mutta eikö sä haittaa, jos sun ääni kuuluu tupeen? Ei. Sitten tämmönen enkelikoriste. Tämmönen enkelikoriste. Ja tämmönen enkelikoriste tuli myöskin niiltä. Josta mä laitan tänne pussiin. Tästä sinne pussiin. Sitten tuli 20 €. Ja tässä taisi olla kaikki. Ja sitten tää niinku kaikki tuolta mun enolta, niin se ottaa tässä pussin tänne ja antaa uuden pussin. No ja sitten Seppälästä mun isoskon kaverilta. Onko sulla vähän tylsää, kun tät silleen? Sä voit vaikka pakata sinne. Niin tuli 2 kynsilakkaa. Toinen on oranssi ja toinen on tämmönen liila. Ja mä tuun varmaan laittamaan nää tänään. Nää on aivan ihanan värisiä. Mä oikeesti halusin justiinsa tän väriset, niin mä sain ne, joten... Sitten nilkkasukkia tarvii aina. Ja tästä tuli niin ihania värejä. Mä halusin tämmösiä mustansävyisiä ja mä sain niitä. Joten... Kaikki meni hyvin. Täydellisesti. Niin ja... Kun noita voisi nyt laittaa tänne päin. Noin. Ja sitten tuli mun tädiltä tämmöisessä kirjekuoressa tuli aamujalkoisettu. Vai haluatko sä istua tällä päällä? Tässä haluaisin. Niin tuli tämmönen kortti, jossa lukee synttärisankarille. Ajattelet ehkä olevasi erityinen, koska sinulla on syntymäpäivä. Mutta oikeasti sinä olet erityinen. Vuoden jokaisena päivänä. Paljon onnea. Toivoo. No, nyt mä luen vaan nämä niiden koirien nimet. Tässä on niin kaikkien nimet, mutta Sasu ja Jedi. Mä luin vaan niiden koirien nimet, koska mä en tiedä, haluuko ne niiden nimiä tupeen. Mä olin vaan silleen, että joo, täältä tuli vaan 20, että kyllä sekin on hyvä. Koska mä en nähnyt tää 10, mutta sitten täältä tulikin 30 ja se on todella hyvä juttu, joten... Laitan nyt tonne kortin sisälle. Vaikkapa. Tästä tulee mun sairaan pitkä video. Mutta eikä se nyt haittaa. Sitten sä voit antaa vaikka sit seuraava. Eikä anna. Otetaan vaikka tää koko pussi tästä. Niin tuli tämmönen minnipussi. Tätä mä nyt esittelen enempää. Nääkin mä kaadan nyt vaikka tohon noin. Sitten täältä tuli tämmönen hiuspanta. On kyllä vähän tylsää. Sitten tuli tämmönen ponksujuttu. Tuli varmaan mun 20. hiussarja, joka on aivan hirveän hyvä. Ja siis se yksi tyyppi, niin sen vaima, tai sen mun sedän vaima, niin on jo meidän mummolassa tai Ämmelissä. Se on joutu selvittämään varmaan, oliko se tuntia puoli mun hiuksi, kun oli takussa. Se osti hiussarjan ja takun taltuttavan hoitosuihke. Oikeesti tuolla salmoi vähän, kun mä oon pelottamaan tätä ukkosta muutenkin, mutta ei se mitään, kun täällä on jotain tekemistä. Joo.
Sitten sä voit antaa seuraavan. Oho. Joo. Ja sitten täältä tulee mun serkun lahja, joka on samanlainen mitä tuo mun kaverin pussi, mutta pienempi. Täältä tuli 30 euron. Mä sitä auki. 30 euron lahjakortti H&M, joka on todella siistiä. Mä voin mennä ostamaan farkkuja sillä koko rahalla. Tuskin ostan kyllä ensin joku ihan farkut. Sitten tämmönen, tää on mun tädillä. Nyt mä näytin mun nimen tässä. Mutta ei se varmaan, kun sä teet nimenhoijan. Niin. No. Tämmönen on tää toinen. Eikä sen En niin usko, että se edes näkyy. No meidän pitää katsoa tästä. Sitten tuli paljon onnea tämmönen kortti. Se saisi vielä puhua. Paljon onnea syntymäpäiväsi. Toivottaa Tuula. Mä oon aina lukemassa tätä mun nimeä. Ja sieltä tuli normaali 10 euroa, jota mun ei varmaan tarvitse näyttää teille. Niin ja sitten voiko antaa ton viimeisen tosta. Ja tämän noin. Niin tuli mun isoskulta tämmönen koirakortti. Hyvää syntymäpäivänä. Hyvää syntymäpäivää. Mä luen näitä, vaikka sinä teillä meni. +3 koiraa. Snoopy, Sero ja Puppe. + Siili Jessi. + Käärme Deksi. Ja 9V mulle. Sitten Nintendo-peli tämmönen. Ja mä en osaa pelata tätä, joten ei voi mitään. Ja nyt meidän piti maistaa näitä tässä videolla. Ai haluuksä maistaa näitä supeen? En mä tiedä. No. Maistetaan nytten samalla. Pääs niitä avata. Voitko me laittaa tänne? Ja me vihdoinkin saatiin tää. Siis me tehtiin tää tuskalla ja vaivalla ja kaikilla vialla. Ja nyt otetaan täältä yksi. Ja maistetaan yhtä aikaa. Mä en NYT nyt. No. Ja nää maistuu. Lakriksille. Ne on tosi hyviä. Nami. No joo. Kyllä. Parempaa on kumminkin. Näistä nämä Mariasat mun mielestä. Niin onkin. Mutta moi moi. Heitäks säkin? Heippa. Nyt mä laitan